Tervetuloa takaisin Lostarkin pariin. Ajattelin, että nyt on hyvä hetki taas vähän nauhoitella tätä meidän Lostark-tarinaa ja muutenkin. Vähän ikäviä uutisia on ollut heti aamusta, torstai aamusta tulilla, joten ehkä kaipaa vähän jotain kevyempää tähän. Ja jatketaan tänään sitä meidän main questejä ja muuta semmoista, mitä tässä nyt kerätään touhuaakaan. Ettei kai tässä sen kummallisempaa. Mä availin vähän noita lahjoja, mitä mulla oli. Ja jo sitten videon ulkopuolella varmaan katselen vähän tarkemmin näitä, mitkä näistä potioneista sun muista on oikeasti hyödyllisiä ja mikä on ihan evon paskaa. Mutta jatketaan nyt tästä taas ja you need to add pets first to active pet functions. Okay. Stay in this village for a couple of days. I'll share what I learned from the tablet when the situation here becomes more stable. Okay. Opeta. Mitäs Armen? Mhm. Ja niin, se on se puoli demoni. Good morning. I hope you slept well. No, hyvää huomenta. You're wanted at the cathedral. Mm-hmm. My father Varud himself. Jaha. Isä meinaa pitää mulle vähän opetuksia vissi. Mikäs meistä tää oikein on? Demons in Bright Home, joo. Jeba. Ja me voidaan opetella vähän noista lemmikeistä tässä. Koska mun hevonen on kadonnut johonkin ja mulla ei ole kyllä mitään kärryä, että mistä mä sen taas kaivan uudestaan. Joten ehkä on ihan viisasta, jos ihan viisasta, jos opetellaan niistä vähän. Ja nyt jatketaan. Oja. Ehkä me jatketaan sitten suoraan main questia. Sekä voitais vähän noista lemmikeistä tai ratsuistakin opetella. No ne ukrainalaisetkin varmaan tällä hetkellä sano. Hmm? No ei tähnyt se. Jaha. Siinäkö tää nyt oli?
Mikäs? Oliko se lumikki vai tuhkima sää? I hear there's an epidemic at Ankuma Mountain. Blueberry ja redberry. Next pysähdys. I hear there's an epidemic at Ankuma Mountain. Joo, epidemia on tässäkin maailmassa. Alt B, B on. Joo. Valkoinen pupu. Ja että mun pitää ostaa jotain ihan vaan, että... Noniin. Jee. Tällainen pikku pupuli. Mihin mä jään kaikki mountit hävis? Miksi mä muistaa enää miten ne toimi nää mountit? Noha niin, täältä ne löytyy. Kun me on kaveri, hä? 95. No, jatketaan nyt niitä main questeja. Tämmösen mä sain tuolta. Jostain arkusta. It says here that in order to find the Ark of King Lutera, you need the sword seal and the eagle seal.
The sword seal lies beneath the salt desert of Yudia in the kingdom of Morai. However, in order to get to Yudia, you'll have to cross the rugged mountains of Ankumo. I will pray for your safe passage in this arduous journey. May Regulus, the Lord of all gods, watch over you. And you as well, Father Verut. No ei mitään, mä tarjoan. If your destination is Yudia, it will be a long journey across the borders. Okay. No. Tribulations and joy are part of the God's will. Thank goodness. The repairs were completed sooner than we expected. The weather we're having today. How do you like Prideholm, adventurer? Let's see if there's a... Anything exciting going on? Mistähän mä löysin se Edma? Ei, se oli Travelers Nook. On niin monta nappia, mikä pitäisi muistaa, niin menee väkisinkin se kasa. Mitä? Mikä se oli? Mitä mä just tein? Okei, saa boosteja. You must be the adventurer Father Armin told me about. Kyllä. Kyllä mä oon. Once you pass the rugged Akumo Mountains, you'll arrive at the wide open salt plains. No, kerälläs, niin jotta. Ei, nyt on jotain siemeniä tai taimia kerätty. Tässä Edma oli taas. Ei mit. Mä lähden kuule sinne. Tuonne.
Toi voidaan ottaa pois siksi aika. Akuma vuori. Terve. Be careful. Go see Priestess Groa if you want safe passage. Okay, selvä. Jaha, sen se on sitten. Kuihan tää normaalikin maailma. Rutto, rutto. Älkää kuolko. Seeing more moss wolves than usual. You're from Brideholm, right? You're kyllä. The adventurer Father Armin told me about. Yes. Yes, I am. No käydään tappaa vähän punaisia hämähäkkejä, niin. Missä on lisää hämyjä? Täällä. On teijäkin tapettu. Tolkty. Vielä hoida. Taisin tulla väärä äijän luokse äsken. Näkee mii. Missä sitä Vault to Border Guard Moneys? Missäs Moneys on? Tuolla. Thank you.
Kiitos. Nyt mä jatkan matkaani. Se on näkemiin, pojat. Vala on lähi. Aina pitää käydä joka alttarilla. Käydään siunaamassa jokainen alttari. Contaminated. Mm-hmm. On saastuneita lähtö. Okei. Nopeeta hommaa tää questien tekeminen tänään. Now that we've prevented the plague from spreading, this place should be safe. Taisi olla turvassa, niin. Ja niin pupu tulee nyt sieltä, älä jää jälkeen. Katsotaas, mitä meidän inventaariossa on uutta. Ei oo käyttöstä. Toi, otetaan kyllä käyttöä. Vähän parempi. Oh. Plague has spread further than anyone expected. Ay ay ay. The sky is black from burning all the bodies. I'm trying to save as many as I can, but we're sorely undermanned at the guard posts. This place needs someone like you. Please defend the outpost against these infected attackers. Selvä. Lähetään tappamaan hyökkääjä. En mä mitään ruttoa saa. Kukapa siitä tykkäs? Minä kyllä, mutta... Mm-hmm. Yeah.
No on kyllä nopeita questeja main questeiksi. Ei siinä, kun se oikeastaan mä vaan tykkään siitä, että ihan jokainen quest ei ota puolta tuntia tehdä. No, käydään nyt vielä auttamassa niitäkin. No tässä mä tulin. No, no hätä, mä oon paikalla. Mhm. Selvä. Yeah, those cursed creatures. Noin, noitakin vähän ylöspäin. Mä oon huomannut, että totta, tällaiset mä sen. Missä ne monsterit on? Vaikea tehdä questia, jos ei oo monstereita. Tän kautta. How long can we hold them off? Dungeon. Otetaan tää nyt vielä tähän. Viimeinen haaste tälle päivälle. This is a bad time to have guests. We're under attack. No sen takia mä täällä onkin, kun te saatte selkään. Plague spreading. Oh!
No mikäs mies sä oot? Varmaan joku plakuemies. Transport the wounded and repair the damaged areas. Ei mitään. Burn the corpses to stop the plague from spreading. You came at just the right time. Kyllä mä tulin. Meidän pitää lähteä sit sinne. Oliko se siinä se dungeon? No ilmeisesti sitten. Ei ollaan kunnossa saatu täältä mitään uutta. Eipä nää. Tai eiköhän tää nyt ollut tältä päivää tästä. Tässä tota... Saatiin taas paljon aikaa ja... Me mitään uutta ja kivaa saatu täältä. Noin saat. Niin saatiin paljon aikaa, mentiin taas aika lailla eteenpäin ja... Tekis kyllä mieli pelata vielä lisääkin, mutta kun yksinkertaisesti kerkiä, vaikka kuinka haluais. Mutta kiitos jokaiselle taas seurasta, kiitos kun kattelit, jos tykkäsit videosta, paina tykkäysnappia. Jos haluat nähdä lisää, niin tilaa ihmeessä. Varmaankin palaa Lostarkin pariin tässä 2 päivän sisällä, ellei jo huomenna. Tätä oli iPelaa, se on moro.